juoksija ja maestro on tietenkin Alexander Barkov. Mikä sun mielestä on ihmiset tärkeimpiä asioita muistaa, kun rankkaria vedetään? No, tietysti olemme tietää, että mitä sä teet. Että sun pitää pimittää se niin loppuun asti, että mitä sä haluat tehdä. Että ei se pysty arvaa siitä. Sitten välillä voi viedä ihan kahville. Mikä sun mielestä niin pelaajan tärkeimpiä ominaisuuksia rangaistuslakosta edelleen? No varmaan se laukauksella menee aika paljon noita petoja sisään. Että sitten myös jos on taitava pelaaja, niin pystyy harhauttamaan. Kyllä siinä maalintekijä pitää olla tai taitava pelaaja. Minkälaiset rangaistuslaukaukset on huomioon suosikkeelle? Onko se kauhean kynä vai suora veto? En mä melkein koskaan ole vetänyt. Että yleensä mä joko harhautan tai ujutan jostain. Tein ne aina. Onko sulla ketään semmosia niinku esikuvia, ketä sä oot seurannut rangaistuslaukauksessa? No. On mä näitä Pavel Datsukin rankkareita kattonut. Aina kun se vetää sen rankkarin, niin se menee maaliin. Niin pitäis oppia yhtä helposti vielä. Miten sä aina päätät, minkälaisen rankkarin sä teet, kun sä oot laukomaan? Mä katson ensin, että miten se molari pelaa just. Esim. Kyyppiä vastaan, kun tein sen yhdellä kädellä sen maalin, niin katsoin, että se tulee niin paljon vastaan ja sitten se ennakoin siihen ensimmäiseen, niin päätin, että mä vien sen sinne ja sitten kujutankin toiselta puolelta, mutta en mä silleen hirveästi mielessä. Monien nuoria pelaajia varmasti kiinnostaa, että kuinka kauan ja miten oot harjoitellut rangaistuslaukauksia? Kyllä mä tälleen, kun vapaa vuoro alla jäällä, niin mä otan jälleen kynäilen tässä ja kikkailen. Kyllä siitäkin apua. Mitä sä mietit, kun sä asut laukomaan rangaistuslaukauksesta, niin mitä sä pelaajan päässä silloin pyörii? Minkälaisen tuuletuksen mä teen, kun mä teen sen maalin? Mä yleensä tuulettelen, mutta semmoinen tunne on, että pakko se maali on tehdä, että joukkojen voittaa. Onks tällä kaudella vielä luvassa hienoja rankkarimaaleja? No, jos paikka tulee, niin kyllä mä ainakin yritän. Mitkä olis sun mielestä semmosia hyviä muistisääntöjä ja vinkkejä tuolle nuorille jännille, jotka seuraa sun pelaamista ja ihailee rankkareita, niin mitkä olis semmosia hyviä vinkkejä niille omiin suorituksiin sitten? No, ihailla voi käydä aika useinkin, että kädet kehittyy. Pää kehittyy siinä samalla ja sitten saljelta ne jalat saa